Tydi ja morjesta vaan taas jälleen kaikenkarvoiset katsojat ja huomenna 3. päivä ja katsotaan mitä tänään tulee tehtyä, ainakin nyt jotakin videokuvauksia ja editointia toivottavasti. Ja tuli eilen vähän pikkusen sanomisia tuosta 90 € kuukaudessa maksavasta puhelinliittymästä. Mä en tiedä tosiaankaan, että onko toi nyt oikeasti totta, mutta näin mä ainakin mulle sanoi se mies, joka asuu täällä Espanjassa, se suomalainen mies vissiin, tai minä en tiedä, onko se nyt suomalainen, mutta tai se voi olla espanjalainen, mutta suomalaismies sanoi näin mulle, että niillä on vain yksi valtion oma nettiliittymä, tai siis se puhelinoperaattori, joka maksaa sen 90 €. En mä tiedä onko se totta, mutta meni vaan kerroin videolle, mitä mulle sanottiin näin, että täällä ei vissiin ole varmaan sitten kenties varmaan Elisaa, kaikkea näitä muiden DNAta ja Soneraa, en mä tiedä. Mutta joo, mutta katsotaan mitä tänään tehdään ja katsotaan mitä mä kuvailen täällä, mutta lähdetään päivään. Ja mun pitäisi taas jälleen kerran syödä aamupalaa ja lähteä töihin päin. Ja kello on tällä hetkellä tähän paikallisaikaan 7:10 ja mä kerkeän kävelemään sinne jossakin 15 minuutissa, mutta syödähän nyt eka ja sitten lähdetään. Niinkö meinaat? Ja niin, nyt ollaan sellaisessa puistossa, jonka nimi on, se on lintupuisto, mutta viralliselta nimeltään se on Parque de la Paloma. Mulla on taas ylhäällä kännykällä kaikki, niin että mä muistan mitä mä sanon. Mut siis joo, mun piti niin kun tulla kuvaamaan tänne, tehdä semmoisia pieniä hienoja klippejä ja aurinko paistaa, voi hyvän aika. Mutta niin, tehdä joku semmonen kiva inserttivideo tästä paikasta ja tällaista. Täällä on paljon kyllä ihmisiä, mutta ei sinne saa, että eihän ne ymmärrä mitä mä puhun. Mutta pieniä faktoja tästä hienosta puistosta. Puisto on noin 200 000 neliömetrin kokoinen ja puisto sijaitsee noin 300 metrin päässä rannasta. Parque de la Paloma on kaupungin rakentama viherkeidas, joka aukaistiin yleisölle 1990-luvulla. Vuosien saatossa puistosta on tullut epävirallinen eläinten turvapaikka ja niin kuin te kuulettekin koko ajan hirveästi kukot kiekuu ja laulaa, niin täällä on ihan sairasti eläimiä. Tai siis täällä on kyyhkyjä, kanoja ja kukkoja. Ne tuloo tosi lähelle ihan oikeasti. Mutta käydään tsekkaamassa vähän minkälainen tämä paikka on loppujen lopuksi. Että, tää on sairaan iso paikka, kerran 200 000 neliömetriä, niin mikäs siinä? Täällä muuten, täältä löytyy suomalaisiakin, kuuluu suomen kieltä. Mutta siis täällä puistossa on myös kahviloita, vähän siistiä. Mä tilasin kahvia maidolla ja se sanotaan täällä caffè con leche, mutta nää osas näköä enkkua, niin mikäs siinä. Ja siis sitten mä otin jonkun vohvelin kermavahdon kanssa vissiin. Joku sellainen se oli. Ajattelin, että pysähdetään hetkeksi kahvitauolle ja sitten jatketaan vähän kuvauksia. Tää on ihan oikeasti loistava meistä, aivan törkeen upeeta. Että niinku, kyllä täällä sielu lepää, niinku, täällä voisi vaikka olla koko päivänkin, mutta tää on niin sairaan iso paikka, että voi mennä varmaan hukkaankin täällä, en tiedä. Cool, tällaiset herkut mulle tuotiin, niin kuin mä sanoin, vissiin vohvelia kermavahdolla aika paljon kyllä se tossa on, ja sitten kahvia maidolla. Ja niin, täällä on semmoinen tapa, että kahvi juodaan vissiin näköjään sitten lasimukista, että ei tavallisesta kahvimukista. Jännää. Nom. Tuo itsessään tuo vohveli on kyllä aika makia. Kermavahto on se perus jees, mutta ihan hyvää kyllä tuo, mutta kauhean makia tuo vohveli, vai mikä tää nyt onkaan, niin sanoisin, että 3/5 kyllä tää menee, mutta makeus on ihan superia. Ihan oikeesti. Nyt on pakko näyttää tämä. Tää on ihan mahtava näkymä ainakin mulle, koska
Mä en oo itse ikinä nähnyt niinku luonnossa. Kumintarilla on semmonen ruukussa semmonen pikkunen kaktus, mutta mä en oo ikinä nähnyt luonnossa kaktuksia. Siis aivan törkeen upeita kasveja nää on. Ihan oikein, kattokaa nyt. Ai että. Wow. Kyllä näitä kelpaa niinku tsiikailla mukavasti. Kattokaa minkä näköisiä nää on. Huhhuh. Mahtavaa. Tää on oikein tällainen paratiisi, sanotaan näin, on kaktuksien paratiisi, mutta siis oi, en oo ikinä nähnyt luonnossa kaktuksia ja nyt saa nähdä, tämä on mahtavaa tämä reissu. Pakkohan näitä nyt on oikeasti kokeilla, että miltä nää niinku tuntuu. Kun tyyliin tähän pintaan koskee, se on tosi kova, tosi jäykältä tuntuu ja totta kai nämä piikit sitten pistelee, kun ne on tällaiset tosi teräviä, että niihin ei sillä kehtaa koskea. Tuossa on vähän erikoisempi lintu, mä en tiedä mikä toi on, tuo näyttää vähän riikinkukolta, mutta eikä se nyt ihan se varmaan oo, mutta ihan komia lintu kyllä. Herran katsokaa tuota lintua, tuo taitaa olla joku jonkunmoinen riikinkukko tai joku semmonen, tai mikä tää voisi olla ihan oikeasti. Aika törkeen komia, tää vissiin taitaa olla uros. Tai joku sellainen. Tarkenna kamera missä oot. Tää taitaa olla varmaan uros vissiin, äsken oli naaras. Että on kyllä komia lintu. Ei voi muuta sanoa. Vähän sen liikuin eteenpäin, niin Jäbä päätti tulla tänne ylös, missä mäki on. Mitä Jäbä? Mitä? Mitä kuuluu? Se vähän varulas vai mitä? Aivan upea lintu, ihan oikeesti. Törkeen kaunis. No se tästä hienosta puistosta. Tää on niin törkeen iso. Mä joku päivä menen vähän vielä enemmän tsekkailemaan katsomaan tätä minkälainen tää on. Tää on vaan liian iso niin koko päiväksi katsottavaksi. Ja näin. Mun kuvailut on kuvailtu ja en tiedä. Mä vielä tuun joku päivä katsomaan tätä hienoa puistoa. Tää on vaan tämmönen, tää on niin semmonen sokkeloinen, että voi en se eksyy helposti, mutta siis ei löydä heti reittiä ulos, paitsi on tuossa kyllä aika hyvin noita opasteita ja ohjeita. Tällainen tämä oli hieno tämä puisto, että toivottavasti tässä oli tosi mahtavaa katseltavaa ja kaikkia kivaa. Käytiin opettajan kanssa täällä tämmöisessä hienossa rannassa, mitä ne vähän kirkkaana näkyy, mutta joo, on tää ihan gomia. Ui, jalat. Tuolla on laivoja. Kalastusalukset tulee tuolla oikealla, eli lintuja on pyörimässä, että ne saisi vähän helppoa saalista noita. Niin hyviä kaleja. Tuolla jotenkin on tuommoinen kiva. Paljon rakennuksia on ja komiat vuoret. Penalmadeena näkyy tuolla, eli siinä on kasino on tuo, mikä on ihan oikeanpuolimaisen. Se illalla hienosti kalastuksessa. Joo. Sitten on tuo antennivuori. Antennivuori, tuolla on NATO-antenneja ja niitä sitten, siellä on myös tämä antenni, mihin on siinä Radio Finlandiassa se linkki. Joo. Eli se lähetys hukataan tuonne antenniin ja sieltä se Kyllä. No niin, käytiin pysähdyttiin mun sempain kanssa tää kahville ja sä olet olutta ja sitten mitä tää on? Jotenkin tapas. Joku liha tuo nyt on. Joku liha. Joo. Ja mä olin kahvia ja taas... Joo. Mä olin kahvia jälleen kerran lasimukista kahvia ja tämmönen joku muffinsi, mikäli onkaan. Paljonko kello on? No kello on kohta 6:10. Illalla. Hienoa. Vau, käydään täällä jalkapallokentässä oikein. Täällä on harjoituksia tällaisia meneillään, että siisti paikka. Kaikkea oikealle, kun ne katsot tuohon Nurjasoliin, niin 3/3 huoneista on suomalaisille vuokrattu. Siistiä. Eikä se huoneistohotelli. Joo. Eli siis nyt ollaan Fuengirolassa, niinkö? Joo. Kyllä.
kyllä täällä on niinku törmännyt suomalaisiin ja ihan tosi on mahtavaa. Nyt olemme taas jälleen illan puolella ja kello on tällä hetkellä kello 9 eli 21 illalla. No sehän se varmaan tiesittekin minkälainen kello on aina illalla, mutta joo, mennään asiaan. Ja tosiaan siis niinku tuli vähän seikkailtua ja käytyä kahvilla mun opettajan kanssa ja tuli vähän nähtyä paikkoja ja opettaja kierteli Espanjassa paikkoja justiin tämän kansainvälisyyden takia, just, että tyypit tulisi lisää enemmän tänne työssä oppimaan, joka on edelleenkin mahtava juttu. Joo, mä kävin jossakin ihme Kiinakaupassa, sain ostettua kahvinkeittimen, tällainen ihme paskakakkeen kahvinkeitin, tälle maksoi 20, kyllä tää kelepaa vähäksi. Tässä on tämmönen valmiina joku sellainen systeemi, että ei tarvitse ihme niitä mitä nää nyt onkaan, kahvipapereita tai mitä en minä muista niitä oikein virallisia nimiä, ja laittaa sinne, että siinä on valmiina joku sellainen jännä, että se vaan niinku pestää tällaista, toivottavasti tuon jonkun verran niinku toimii. Sitten mä kävin sellaisessa paikassa kuin Telman pullapuoti, niin sieltä todellakin saa ruisleipää, kun nämä saakelin espanjalaiset ei syö tätä ruisleipää. Täältä löytää ainoastaan ainakin valkoista trasupaskea, mitä mä en hirveästi tykkää syödä. Että ruistoranteisiin kyllä lähtee. Joo, tosiaan mä menin lähijunalla, mua kuumotti se ihan sairaasti, miten se menee. Se koko homma, mutta ei se olekaan niin vaikeeta. Se on loppujen lopuksi aika yksinkertaista. Eli niin kun tyyli vaan odottaa, kunnes tulee 4. pysäkki ja sitten mä oon perillä. Eli mä menin tästä Benalmadenasta suoraan Fuengirolaan. Ja siellä Fuengirolassa justiin on tämä Telman pullapuoti. Ja siellä on kaikki ihan suomalaisia työntekijöitä. Ja siellä oli joku harjoittelijakin näköjään kuulemma. Ja sieltä sai kahvia, joka on onnellinen juttu. Mies on onnellinen, kun saa kahvia. Ja sitten kävin Centro Finlandiassa, joka on suomalainen alue, ja siellä on suomalainen baari. Ja kävin ostamassa netin itselleni. Mä en tiedä, onko mä tosi hullu vai superhullu vai ultimaalisen hullu, kun mä ostin 50 gigasen netin, tai sitä netti on 50 gigaa, kun täällä Espanjassa kuulemma ei ole mikä se onkaan, rajatonta nettiä, niin mä otin sen 50 gigaa nettiä ja se pitäisi riittää täksi kuuksi suunnilleen toivottavasti. Kun mä oon melkoinen netin käyttäjä, niin se maksoi kaikki turvineen ja kaikki aloitusmaksoineen ja 105 euroa tai aika suolainen hinta, mutta jö. Sitten kun tämä kuukausi loppuu, niin ennen tämän kuukauden loppua mä soitan sinne paikkaan, ne vielä laittaa mulle pienemmän netin, mitä mä ajattelin, joku 20 gigaa, joka maksaa 40 euroa, niin sillä mä pärjään sitten jo hetken aikaa, kun mä en ole koko joulukuuta loppujen lopuksi sitten enää Espanjassa, niin se pienempi netti mulle kelepaa. Ja mä oon tämän koko marraskuun Espanjassa, niin 50 gigaa pitäisi riittää mulle toivottavasti. Ja ainakin mä yritän käyttää vähemmän kännykkää täällä ja käytän enemmän sitä wifi-yhteyttä, kun on vaan mahdollista. Mutta joo, tosiaan 105 euroa netissä. Hyvin meni näin niin kovasta mielestä. Ja löysin jotakin pientä kivaa Hennalle tuliaisia, mutta ensi kultapieni, kun sä katsot tätä videota, niin tietenkään näytä sitä, koska se tulee yllätyksenä. Mutta joo, on ollut joka päivä aivan järkyttävä soija, hirveä hiki, koska siis nytkin on ollut päälle 20 astetta lämmintä ja näin. Mä varmaan lopetan tämän videon täältä erää, tai tämä My Day. Okei, sovitaan nämä kaikki on tyyliin My Dayt, ja mä toivon todellakin, että tässä oli vähän enemmän sisältöä ja matskua ja muuta kaikkea kivaa tälle videolle, eli ulkomaan työssäoppimisjakso, mikä tää nyt onkaan, #2, ja mä aluksi laitan #1, joo, tää vähän sellainen. Mutta joo, tosiaan olen onnellinen mies, kun sain netin ja ruisleipää, niin nyt menee hyvin, pyyhkii tosi hyvin ja näin. Että pitäisi kaikki nyt olla kunnossa. Ja tänään mä vähän enemmän kumminkin kävin tsekkailemassa paikkoja opettajan kanssa, ja opettaja lähtee niin kun perjantaina pois vissiin, vaikka torstaina eli huomenna. Mä en ole ihan varma, niin mä joudun sitten olemaan täällä yksin pärjäämään, mutta ei se mitään Finlandia radiossa kumminkin autetaan mua. Varmasti jos tulee joku semmoinen hätä tai joku juttu. Mutta
Tää on ollut tosi mahtava päivä. Mä oon enimmäkseen vaan seikkailu ollut jossain muualla kuin kämpillä ja niinhän se pitääkin mennä. Joten jos tykkäsit tästä videosta ja näistä muistakin videoista, pistä ihmeessä sitä peukkua ylös ja liity kaiken Karvasen armeen, joten se on morjesta!